Tervehdys kaikille siellä linssin toisella puolella. Mä yritän kuvitella, että tämä kameran linssi on itse asiassa ihmisiä, jotka istuu siellä salissa. Mä en ole tehnyt tämmöistä aikaisemmin, mutta toivotaan, että tämä sujuu jotenkin. Mä oon pahoillani, että mä en päässyt itse fyysisesti paikalle, mutta meillä oli kauan sitten sovittua muuta menoa, jota oli vähän vaikea peruuttaa enää tässä vaiheessa, kun mä kuulin tästä. Mutta teemana siis on ilmaston muokkaaminen eli geoengineering ja lähinnä tämmöiset niin kuin turvallisemmat ratkaisut kuin ne, jotka on ollut julkisuudessa useimmiten esillä. Geoengineering tai ilmastonmuokkaus tarkoittaa erilaisia tapoja, jolla hätätilanteessa voitaisiin pysäyttää ilmaston lämpeneminen tai ainakin hidastaa sitä merkittävästi. Käytännössä ne on tarkoittanut lähinnä kahden tyyppisiä ratkaisuja, joista toiset on tavalla tai toisella, tai toiset ehdotukset tavalla tai toisella muuttaisi maapallon heijastavuutta niin, että suurempi osa auringon säteilystä palaisi suoraan takaisin avaruuteen ehtimättä koskaan muuttua lämpösäteilyksi. Ja toinen keino niin kuin arsenaali liittyy sitten taas hiilidioksidin poistamiseen erilaisin biologisin ja kemiallisin keinoin ilmakehästä. Tämä ilmastonmuokkaukseen liittyvä keskustelu on tietysti lähtenyt liikkeelle puhtaasta epätoivosta, koska ensimmäinen kansainvälinen sopimus, jossa valtiot sitoutu vähentämään kasvihuonekaasupäästöjään, oli itse asiassa jo tämä Wienin ilmakehän suojelusopimus. Ja ensimmäinen niin kuin merkittävä asiaan liittyvä sopimus neuvoteltiin New Yorkissa vuonna 1991. Ja sen allekirjoittaminen aloitettiin Rion ympäristö- ja kehityskonferenssissa seuraavana vuonna. Mutta tämän jälkeen meillä on ollut, onko niitä nyt ollut 17 sopimusosapuolten kokousta, joista jokainen on päättynyt suureen läpimurtoon ilmastonmuutoksen vastaisessa taistelussa. Mutta samana aikana, kun meillä on ollut nämä 17 suureen läpimurtoon päättynyttä kansainvälistä kokousta, hiilidioksidipäästöjen kasvuvauhti on noussut 1% vuodessa 3% vuodessa. Todellisuudessa maailmanlaajuisesti tarkastellen kasvihuonekaasujen päästöt jokaisella kuviteltavissa olevalla sektorilla nousee edelleen nopeasti ja kasvaa nopeammin kuin koskaan aikaisemmin. Eli tämä on synnyttänyt keskustelun siitä, että pitäisikö meidän käyttää myös toisenlaisia keinoja, laajempaa keinovalikoimaa ilmaston lämpenemisen torjumiseen. Mutta näihin tämmöisiin ilmastonmuokkaustoimenpiteisiin liittyy tietysti merkittäviä ja relevantteja huolenaiheita ja uhkakuvia, aikamoinen määrä. Niistä isointia on tietysti se, että mitäs jos käy niin, että tämmöiset ilmastonmuokkaustoimet, maapallon heijastavuuden parantaminen ja hiilidioksidin talteenotto eri tavoin, mitäs ne korvaa päästöjen vähentämisen? Ja mitäs jos ne korvaa ensisijaisesti koko hiilidioksidin vähentämisen tai hiilidioksidipäästöjen vähentämisen ilmakehästä? Ja ne suurimmat riskit, mitä tähän liittyy, on se, että hiilidioksidin lisääntyminen ilmakehässä ei ole ongelma pelkästään ilmaston lämpenemisen takia. Hiilidioksidi on totta kai yksi keskeisimmistä ja ehkä kaikkein tärkein yksittäinen tekijä, joka vaikuttaa ilmaston lämpenemiseen, mutta se uhkaa aiheuttaa myös useita muita ongelmia, joista suurin on meriveden pintakerroksen happamoituminen. Koska noin kolmannes kaikista siitä hiilidioksidista, mikä me vuosittain tuotetaan, päätyy hiilihappona valtameriin. Ja tämä on jo nyt pienentänyt ilmakehän, tämä on jo nyt kasvattanut valtamerien pintakerroksen happamuutta noin 30%. Ja merentutkijat sanoo tällä hetkellä, että jos jatketaan hiilidioksidin tuottamista nykyisellä tahdilla, erilaiset kalkkikuoriset planktoneriöeliöt ja muut merieliöt alkaa liueta ympäröivään meriveteen eteläisellä ja pohjoisella jäämerellä noin vuonna 2050. Ja tämä prosessi merentutkijoiden mukaan leviäisi myös muille merialueille noin vuoteen 2100 mennessä. Eli itse asiassa tällaisessa skenaariossa puhuttaisiin valtamerten ravintoverkkojen
aika totaalisesta romahduksesta. Eli mä sanoisin itse, että tämä hiilidioksidista aiheutuva meriveden happamoituminen on pitkän päälle paljon isompi uhkakuva ja vakavampi asia kuin maapallon ilmaston lämpeneminen muutamalla asteella. Ja tämä on se, tietyllä tavalla tämä on se asia, mistä meidän ensisijaisesti pitäisi puhua. Meidän pitäisi puhua enemmän merten happamoitumisesta kuin ilmaston lämpenemisestä. Ja merten happamoituminen johtuu pelkästään käytännössä siitä, että me lisätään ilmakehään paljon hiilidioksidia. Eli semmoista ratkaisua ei pitäisi edes ehdottaa tai edes harkita hetkeäkään, että korvataan ilmakehän hiilidioksidipitoisuuden laskeminen turvalliselle tasolle niin kuin sillä, että parannetaan maapallon heijastavuutta ja tällä tavalla ylläpidetään lämpöepätasapainoa huolimatta siitä, että ilmakehään kertyy enemmän kasvihuonekaasuja. Hiilidioksidi aiheuttaa tietysti sitten myös joukon muita ongelmia vielä, eli meidän kaikki kasvit koostuu noin 50% hiilestä, ja jos me lisätään liikaa hiilidioksidia ilmakehään, niin kasvien hiilihydraattipitoisuus nousee merkittävästi proteiini- ja rasva- ja hivenaine- ja vitamiinipitoisuuden kustannuksella. Eli meillä silloin jatkossa on tavallaan ehkä enemmän ruokaa, mutta se ruoka on laadultaan paljon huonompaa ja vastaa heikommin ihmiskunnan tarpeisiin, koska meillä on edelleen iso aliravitsemus ja nälkäongelma maapallolla, mutta se ei liity niinkään kalorien puutteeseen enää, vaan se liittyy proteiinialiravitsemukseen, rasva-aliravitsemukseen, tiettyjen hivenaineiden puutteeseen. Eli hiilidioksidille täytyy tehdä joka tapauksessa jotakin. Et jos me heijastetaan pikkasen enemmän säteilyä avaruuteen, niin me päästään eroon tästä hiilidioksidin aiheuttamasta lämpenemisongelmasta, mutta me ei päästä eroon valtameren happamoitumisesta eikä näistä muista hiilidioksidiin liittyvistä ongelmista. Ja toinen iso riski on tietysti se, että mitäs jos me annetaan ilmakehän kasvihuonekaasupitoisuuksien kasvaa jatkuvasti kymmenien tai satojen vuosien ajan ja vaan estetään maapallon lämpeneminen tämmöisillä vippaskonsteilla, eli heijastamalla osa säteilystä takaisin avaruuteen. Ja mitäs jos me sitten jossakin vaiheessa menetetäänkin äkkiä kykymme ylläpitää näitä ohjelmia. Silloin olisi täysin kuviteltavissa, että tämä ilmakehän vuosikymmeniä ja vuosisatojen aikana kerääntyneiden kasvihuonekaasujen, pitkäaikaisten kasvihuonekaasujen koko lämmittävä vaikutus tulisi näkyviin ikään kuin kertarysäyksellä hyvin lyhyessä ajassa. Ilmasto ei lämpeniskään muutamalla asteella sadassa vuodessa, vaan se lämpenisi muutamalla asteella tai kymmenellä asteella tai vielä enemmän muutamassa vuosikymmenessä, joka olisi hyvin, hyvin vaikea skenaario. Ja sitten on olemassa myös monia muita uhkakuvia. Tietyt ehdotetut heijastavuutta parantavat toimet, erityisesti jos ne toteutetaan hyvin korkealla ilmakehässä, ne todennäköisesti johtaisi otsonikerroksen merkittävään ohenemiseen tai että ehkä sen täydelliseen tuhoutumiseen. Joillakin ehdotetulla ratkaisuilla on selkeitä sotilaallisia väärinkäyttömahdollisuuksia. Jotkut voi vaikuttaa sademäärien jakautumiseen maapallolla. Lisäksi meillä on tietysti se ongelma jo nyt, että erilaiset ilmastoa lämmittävät ja viilentävät tekijät repii jo nyt ilmastoa eri alueilla, niin kuin ikään kuin eri suuntiin. Tietyt alueet viilenee ja toiset alueet lämpenee. Ja mitä isommaksi nämä erot muuttuu, niin sitä ikävämpiä seurauksia siitä syntyy. Ja monilla tämmöisillä ehdotetuilla ilmastonmuutostoimenpiteillä hyvin helposti pystyttäisiin pahentamaan tätä ilmiötä, voimistamaan sitä tapaa, millä nämä eri alueiden lämpötilaerot kasvaa tai millä eri alueet maapallolla ikään kuin kehittyy eri suuntiin. Mä oon itse ehdottanut tämmöistä 7 sääntöä, mitä pitäisi ehdottomasti noudattaa, jos jossakin vaiheessa otetaan käyttöön tämmöisiä ilmastonmuokkausmenetelmiä. Nämä säännöt on se, että ilmastonmuokkauksella
ei pitäisi taistella hiilidioksidiongelmaa vastaan, vaan hiilidioksidiongelma pitäisi ehdottomasti ratkaista erikseen, joko poistamalla hiilidioksidia ilmakehästä tai vähentämällä päästöjä tai mieluummin näiden yhdistelmällä. Sitten toinen sääntö olisi, että ilmastonmuokkauksella ei myöskään pitäisi yrittää taistella muiden hyvin pitkäaikaisten kasvihuonekaasujen vaikutusta vastaan, koska siinä on tämä ongelma, että jos me menetetään kykymme ylläpitää näitä toimenpiteitä jossakin vaiheessa, niin silloin myös esimerkiksi typpioksiduuli, joka säilyy hyvin pitkään ilmakehässä, olisi ongelma. Eli mä ehdottaisin itse, että jos me käytetään tällaista ilmastonmuokkausta, niin me käytettäisiin sitä pelkästään maapallon heijastavuutta pienentäneiden tekijöiden, kuten nokipäästöjen ja sitten tällaisten hyvin lyhytaikaisten kasvihuonekaasujen ja ihmisen tuottamien keinotekoisten yläpilvien lämmittävän vaikutuksen kompensoimiseen. Sitten kolmas sääntö, mun mielestä sen pitäisi olla, että kaikkien toimenpiteiden pitäisi tapahtua suhteellisen matalalla, maanpinnan tuntumassa tai matalalla ilmakehässä, ei stratosfäärissä tai stratosfäärin yläpuolella. Koska jos mitä korkeammalla ne tapahtuu, niin sitä suurempi on se riski, että me tuhotaan otsonikerros tai merkittävä osa siitä tällaisilla keinoilla. Sitten neljännen säännön pitäisi olla se, että käytetään vain semmoisia keinoja, joissa nopeat korjausliikkeet on mahdollisia. Koska me tiedetään ilmastosta niin vähän, siinä on lukemattomia semmoisia asioita, joita me ei vielä ymmärretä ja joiden yhteisvaikutusta me ei kerta kaikkiaan tajuta. Että me voidaan hirveän helposti laskea asiat aivan väärin. Ja jos me tehdäänkin paha laskuvirhe, niin me saatetaan päätyä niin kuin takaisin jääkauteen, jos se käytetty menetelmä on semmoinen, että me ei pystytä hyvin nopeasti tekemään toisen suuntaista korjausliikettä. Sitten mun mielestä pitäisi suosia vain menetelmiä, joilla on positiivisia sivuvaikutuksia eikä haitallisia sivuvaikutuksia. Tätä tietysti voi joskus olla vaikea tietää. Kuudes sääntö olisi, että meidän pitäisi karsia pois kaikki semmoiset menetelmät, joilla on ilmiselviä tai suhteellisen selviä sotilaallisia väärinkäyttömahdollisuuksia. Ja sitten seitsemäs sääntö pitäisi olla, että meidän pitäisi karsia pois semmoiset menetelmät, jotka todennäköisesti pahentaa sitä tapaa, millä maapallon eri alueet niin kuin lämpenee eri tahdissa tai lämpenee tai viilenee ja niin kuin kehittyy eri suuntiin. Jos tämmöiset säännöt otettaisiin käyttöön, niin riskit todennäköisesti pienenisi aika paljon. Mutta tässä tilanteessa on kuitenkin kolme semmoista aspektia, jotka mun mielestä ansaitsisi erityistä huomiota. Ja yksi niistä liittyy tähän niin sanottuun ilmastonmuokkausloukkuun. Eli ajatukseen siitä, että jos me ryhdytään niin kuin vielentämään ilmastoa tämmöisen ilmastonmuokkauksen avulla ja kompensoidaan sillä kasvihuonekaasupäästöjen vaikutus, niin me ollaan todella vaikeuksissa, jos me jossakin vaiheessa tulevaisuudessa menetetään kykymme ylläpitää tällaisia ilmastoa viilentäviä toimenpiteitä. Ja tässä olisi mun mielestä tärkeää huomata, että alkaa näyttää yhä selkeämmin siltä, että me ollaan jo nyt pahanlaatuisella tavalla tällaisessa ilmastonmuokkausloukussa. Se viime aikoina on ollut otsikoissa tieto siitä, että vuosina 1998-2011 ilmasto ei itse asiassa ole lämmennyt kovin paljon, mikä lähes varmasti johtuu laivaliikenteen kasvusta ja sen tuottamista viilentävistä aerosoleista ja Kiinan kasvaneista rikkipäästöistä. Jos me katsotaan niin kuin erilaisia ilmastoa viilentäneitä ja ilmastoa lämmittäneitä tekijöitä vuonna 2005, niin silloin ilmakehässä olevien ylimääräisten kasvihuonekaasujen lämmittäväksi vaikutukseksi arvioitiin noin 2,8 wattia per neliömetri. Ja siihen piti jo silloin laskea niin kuin ehkä 0,5 wattia per neliömetri nokipäästöjen lämmittävää vaikutusta ja sitten eri tavoin syntyneiden keinotekoisten yläpilvien, kuten esimerkiksi lentokoneiden tiivistymisjuovista syntyneiden yläpilvien lämmittävä vaikutus.
Ja sen jälkeen monet näistä tekijöistä on vielä vahvistunut. Eli vuoden 2005 jälkeen niin kuin hiilidioksidin niin kuin tuottama säteilypakote on kasvanut 0,03 wattia per neliömetri per vuosi. Ja uusi arvio nokipäästöjen lämmittävästä vaikutuksesta on nykyään 0,9 wattia per neliömetri. Mut samaan aikaan niin kuin NASA:n mittauksien mukaan ilmaston lämpeneminen, eli tämä maapallon lämpöepätasapaino on kutistunut 0,85 wattista per neliömetri 0,5 wattiin per neliömetri. Eli meillä jo 2005 meillä oli sellainen ongelma, että lämmittävät vaikutukset yhteensä, mitkä on identifioitu, on noin 4 wattia per neliömetri, mutta maapallo lämpenee alle wattilla per neliömetri. Ja nyt meillä on vielä isompi ongelma. Nyt meillä on ehkä lämmittäviä vaikutuksia 4,5 wattia per neliömetri, mutta maapallo lämpenee vaan niin kuin 0,5 wattia per neliömetri. Eli tätä on hirveän vaikea tulkita millään muulla tavalla kuin sillä, että meidän tuottamat viilentävät aerosolit, ennen kaikkea rikki ja niin kuin toiseksi tärkeimpänä ehkä typen oksideista syntyvät aerosolit, ne kompensoi hyvin suuren osan kasvihuonekaasujen nokipäästöjen ja keinotekoisten yläpilvien tällä hetkellä tuottamasta lämmittävästä vaikutuksesta. Eli me harrastetaan jo nyt massiivista ilmastonmuokkausta. Me ei vaan niin kuin ymmärretä sitä kunnolla. Me lämmitetään ilmastoa tuottamalla kasvihuonekaasuja, nokipäästöjä ja keinotekoisia yläpilviä, mutta me ollaan kumottu vähintään 3/4 ja mahdollisesti vielä vähän enemmän tästä lämmittävästä vaikutuksesta tämmöisillä viilentävillä aerosoleilla. Mun oma veikkaus olisi, että laivaliikenteen merten ylle kylvämät rikki- ja typpioksidit vastaisi noin 1/2 tästä viilentävästä aerosolista. Ja itse asiassa me ollaan niin kuin aika lähellä nyt semmoista tilannetta, että me ollaan menettämässä kykymme ylläpitää tätä viilentävää aerosolisateenvarjoa tai päivänvarjoa. Ei sen takia, että olisi tapahtunut mitään onnettomuutta, vaan sen takia, että hallitukset on kansainvälisellä sopimuksella päättänyt, että laivojen rikkipäästöjä pitäisi vähentää. Se voi olla erehdys tässä tilanteessa. Mä oon itse sitä mieltä, että meidän ei pitäisi missään tapauksessa vähentää valtamerillä liikkuvien laivojen rikkipäästöjä ennen kuin me ollaan saatu tämä kasvihuonekaasutilanne jälleen tasapainoon. Koska jos me vedetään tämä laivojen päivänvarjo äkkiä mertenyltä pois, niin joillakin merialueilla, kuten erityisesti Pohjois-Atlantilla, niin meriveden lämpeneminen voi kiihtyä hyvin huomattavalla tavalla. Ja se tilanne on kaikkein vaarallisin just Pohjois-Atlantilla, josta suuntautuu voimakkaita lämpimiä merivirtoja niille alueille Jäämerellä, jossa on kaikkein suurimmat tämmöiset jäätyneet eloperäisen hiilen ja metaanin varannot. Tämä on semmoinen asia, mistä pitäisi puhua enemmän ja mikä pitäisi ottaa vakavasti, mutta pelkään, että meidän ei pitäisi pienentää tätä aerosolien viilentävää vaikutusta ennen kuin me ollaan laskettu ilmakehän hiilidioksidipitoisuus takaisin turvalliselle tasolle. Toinen niin kuin aspekti, joka mun mielestä on merkittävä, että jos me katsotaan, minkä verran hiilidioksidia me lasketaan ilmakehään ja minne se menee, niin meidän tämmöisen virallisen kokonarvion perusteella meidän kokonaispäästöt on tällä hetkellä noin 10 gigatonnia hiiltä, josta reilu 8 gigatonnia tulee fossiilista polttoaineista ja vajaa pari gigatonnia tulee maankäytön muutoksista, metsien tuhoamisesta ja sen sellaisesta. Tästä 10 gigatonnista noin 4 gigatonnia, eli 4 miljardia tonnia jää ilmakehään, noin 3 miljardia liukenee hiilihappona valtameriin ja noin 3 miljardia sitoutuu suuremmiksi kasvaviin puihin. Eli tavallaan tälläkin alueella me itse asiassa nyt jo tavallaan harrastetaan sitä ilmastonmuokkausta, koska tästä 10 gigatonnista hiiltä, mikä me lasketaan ilmakehään vuosittain, niin siitä ainoastaan
3 gigatonnia poistuu turvallisella tai suhteellisen turvallisella tavalla, ja se on tämä määrä, joka sitoutuu suurimmassa kasvaviin puihin. Se 4 miljardia tonnia hiiltä, joka vuosittain jää ilmakehään, se aiheuttaa tämän ilmaston lämpenemisongelman, ja se 3 miljardia tonnia hiiltä, mikä menee meriin, se aiheuttaa tämän merien lämpenemisen, merien happamoitumisongelman. Eli meillä on 7 miljardia gigatonnia ongelmallista hiiltä ja vain 3 miljardia tonnia semmoista hiiltä, joka tällä hetkellä poistuu suhteellisen turvallisella tavalla. Eli tilanteessa, missä meidän päästöt edelleen kaikilla muilla sektoreilla kasvaa kovasti, mutta jos me ollaan niin kuin suhteellisen pienin ponnistuksin kuitenkin pystytty noin kolmannesta tällaisesta ongelmasta yhdestä ratkaisemaan niin kuin kasvattamalla vähän isompia puita, antamalla puiden kasvaa isommiksi, niin mielestäni se on sellainen menetelmä, johon ehkä pitäisi uskoa enemmän, koska sillä pystytään tekemään nähdäkseni paljon enemmänkin, jos halutaan. Sitten on vielä kolmas iso ongelma. Mä ajattelin aikaisemmin niin, että tämmöisiä ilmastonmuokkaustoimenpiteitä pitäisi ajatella ennen kaikkea tämmöisenä viimeisenä hätävararatkaisuna, johon ei pitäisi turvautua muuta kuin silloin, kun kaikki muut keinot on käytetty, ja jotka voisi äärimmäisessä hätätilanteessa vielä pelastaa tilanteen silloin, kun asiat uhkaa todella riistäytyä käsistä. Mutta mä en ole tästä enää ihan varma. Mä oon alkanut pikkasen pelätä, että ainakin mitä tulee semmoiseen ongelmaan kuin mannerjäätiköiden sulaminen ja merenpinnan nousu, niin sen suhteen mä luulen, että tällaisilla ilmastonmuokkauskeinoilla on suurimmat mahdollisuudet suhteellisen varhaisessa vaiheessa, mutta että ne muuttuu yllättävän nopeasti hyvin vaikeiksi tai ehkä jopa merkityksettömiksi. Tämä on ehkä yllättävä väite. Tämä perustuu siihen, että mä oon menettänyt lapsen uskoni klassiseen suomalaiseen salpausselkien syntyä koskevaan teoriaan. Mä en usko, että salpausselät on syntynyt hetkellä tai aikana, jona mannerjäätikön sulaminen on ollut pysähdyksissä. Mä pelkään, että salpausselät on syntynyt meidän oman mannerjäätikön sulamisen huippukaudella. Mä olin vuonna 2008 käymässä Grönlannissa ja siellä Ilulissatissa, Grönlannin suurimman jäävuonnan, Tjermekkujallekin luona, ja siellä oli jotain hirveän tuttuja muotoja, mutta paljon semmoista, mikä oli mulle uutta ja mitä mä en ollut aikaisemmin ymmärtänyt, ja hirveän paljon semmoista, joka ei sopinut mun mielestä yhteen tämän klassisen salpausselkien syntyä koskevan teorian kanssa. Mutta tässä ei ole aikaa mennä yksityiskohtiin, mä sanon vaan pari semmoista asiaa, jotka häiritsee mua erityisesti. Tai siis tämä klassinen teoria on se, meillä oli ensin niin sanottu Heinolan deglasiaalisaatio, jonka aikana mannerjäätikkö suli ja sen reuna vetäytyi. Sitten tuli nuorempi dryaskausi ja jostakin syystä ilmasto viileni vanhan arvion mukaan 6 asteella, uuden arvion mukaan 16 asteella. Ja tämän viilenemisen seurauksena mannerjäätikön sulaminen pysähtyi 2 kertaa 200 vuoden ajaksi. Ja sen takia, että mannerjäätikön sulaminen pysähtyi 2 kertaa 200 vuoden ajaksi, syntyi 2 massiivista sorakasaa, eli ensimmäinen ja toinen salpausselkä. Sitten ilmasto jälleen lämpeni muutamassa vuosikymmenessä 6 tai todennäköisemmin 16 astetta, ja mannerjäätikön sulaminen alkoi uudestaan. Miksi olisi niin, että 200 plus 200, tai siis niin kuin yhden usein siteratun arvion mukaan salpausselissä on noin 1/2 Suomen sorasta ja hiekasta. Miksi olisi niin, että 200 plus 200 vuotta tuottaa saman verran sora- ja hiekkakasautumia kuin 8000 vuotta aikana, jona mannerjäätikkö sulaa? Siis 200 plus 200 vuotta aikana, jona mannerjäätikön sulaminen on pysähdyksissä. Se mun mielestä, jotenkin musta tuntuu nykyään, että se ei voi pitää paikkaansa. Ja muutenkin ne selitykset sille, että minkä takia ilmasto viileni niin rajusti
nuoremman Dryas-kauden alussa ja minkä takia se lämpeni niin rajusti sen lopussa, niin mä en enää usko myöskään niihin selityksiin. Ja on muutamia kymmeniä muita yksityiskohtia, jotka mun mielestä niin kerta kaikkiaan ei toimi. Mä luulen, että se mitä on tapahtunut on se, että mannerjäätiköiden sulaminen ei ole pysähtynyt sen takia, että ilmasto on viilentynyt, vaan ilmasto on viilentynyt hyvin voimakkaasti sen takia, että mannerjäätiköt on sulanut erittäin nopeasti. Siis nuoremmalla Dryas-kaudella Atlantti jäätyi Biscayanlahdelle asti ja jäävuoria ja semmoista jäävuorista syntynyttä jäämurskaa on ihan varmasti kellunut Keski-Atlantille ja todennäköisesti Etelä-Atlantille asti. Ja tämä jäämurska on ihan varmasti pienentänyt voimakkaasti koko Atlantin heijastavuutta. Eli siis 100 miljoonan 4 kilometrin laajuisella alueella jää on heijastanut paljon aikaisempaa isomman osan auringonvalosta suoraan takaisin avaruuteen. Eli meistä olisi loogista ajatella, että tämä Dryas-kauden viileneminen itse asiassa johtui mannerjäätikön nopeasta sulamisesta ja sen tuottamista jäävuorimassoista ja niistä syntyvästä jäämurskeista. Ja tästä on kaksi epämiellyttävää johtopäätöstä, joista toinen on se, että jos jotakin vastaavaa tapahtuu Grönlannissa meidän oman aikana, niin meidän ilmasto ei suinkaan lämpene näin nykyisten ennusteiden mukaisesti, vaan se viilenee hyvin dramaattisella tavalla siksajaksi, kun tämä mannerjäätikön nopea sulaminen jatkuu ja se tuottaa hyvin suuria määriä jäävuoria taas Atlantille. Ja toinen vielä inhottavampi johtopäätös on, että jos nuoremman Dryas-kauden viileneminen on johtunut mannerjäätiköiden sulamisesta, niin silloin mannerjäätiköiden sulaminen on pääsääntöisesti aika omalakinen prosessi. Se alkaa lämpenemisestä, mutta sen jälkeen kun se pääsee kunnolla käyntiin, niin se ei välttämättä enää reagoi ympäröiviin lämpötiloihin kauhean paljon, koska näyttää siltä, että mä veikkaisin, että Dryas-kaudella mannerjäätiköiden sulaminen ei ole pysähtynyt, vaikka niin kuin ilmasto on viilennyt alueellisesti 16 asteella. Ja mä veikkaisin, että kyse on siitä, että ensin tarvitaan niin kuin jonkin asteinen lämpeneminen sen prosessin käynnistämiseen, mutta sen jälkeen se etenee ikään kuin omalakisesti ja kyse on pääsääntöisesti jään heijastavuuden vähenemisestä ja mannerjäätikön pinnan laskemisesta alaspäin. Tai kun jää alkaa sulaa, niin sen sisältä tulee näkyviin niin kuin pölyhiukkasia ja kuolleita leviä ja muuta semmoista tavaraa, joka pienentää jään heijastavuutta voimakkaasti, niin että se pystyy imemään yhä suuremman osan auringon säteilystä. Nykyään kaikkein tärkein yksittäinen tekijä olisi se noki, joka on vuosisatojen varrella kerrostunut ja varastoitunut sinne jäätikön sisälle. Ja toinen tekijä, mikä muodostaa toisen tämmöisen samantyyppisen palautekehän, on mannerjäätikön oheneminen, kun se alkaa sulaa ja virtaa kiivaammin sivuille. Koska mitä alemmaksi pinta tulee, niin sitä lämpimämpiin tai korkeampiin lämpötiloihin se jää päätyy. Eli tavallaan on ihan loogista, että mannerjäätikkö sulaa tämän heijastavuuden muutoksen ja jäätikön ohenemisen seurauksena, vaikka ympärillä lämpötilat laskee sen jäävuorimurskeen tuotannon seurauksena. Ja tämä tarkoittaa sitä, että jos jotain vastaavaa tapahtuu meidän omana aikana, niin meidän pitäisi pysäyttää se mannerjäätikön sulaminen ennen kuin se pääsee kunnolla käyntiin. Koska jos se pääsee kunnolla käyntiin niin, että niin kuin Euroopan ja Pohjois-Amerikan ja Venäjän ja Kiinan suurimmaksi ongelmaksi muuttuu se jäävuorimurskan aiheuttama viileneminen, niin nämä maat ei tule olemaan kovin kiinnostuneita enää mannerjäätikön sulamisen pysäyttämisestä semmoisilla keinoilla, jotka pahentaisivat pohjoisen pallonpuoliskon viilenemisongelmaa. Sen sijaan jollakin eteläisimmillä mailla olisi tietysti suuri intressi pysäyttää
merenpinnan nousu. Eli tulee niin kuin hyvin vakavia ristiriitoja eri valtioiden välillä. Tämä on hypoteesi. Tämä on niin kuin mullekin itselleni suhteellisen suuri kela, tai niin kuin suhteellisen uusi kela. Mä oon ison osan tätä kesää niin kuin kiertänyt salpausselän selkään liittyviä kohteita ja yrittänyt miettiä sitä, että onko se vanha teoria mahdollinen. Ja mä en usko siihen enää yhtään. Mä olen siis löytänyt kymmeniä semmoisia yksityiskohtia, jotka puhuu sitä vastaan. Ja jotka on niin kuin helpompi selittää sen perusteella, mitä mä näin Grönlannissa. Ja ajattelen, että silloin kun mannerjäätikko on hyvin paksu, kilometrien paksu, niin se tuottaa tietynlaisia muotoja ja virtaustapoja jäälle. Ja silloin kun se ohenee muutaman sadan metrin paksuiseksi, niin se alkaa käyttäytyä enemmän niin kuin vuoristojäätikkö. Ja sitten nämä keski-eurooppalaisiin 1800-luvun teoreihin perustuvat mallit niin kuin alkaa taas toimia hyvin. Mutta sitä ennen ne on pikkasen harhaanjohtavia. Mutta tämän perusteella mä sanoisin, että olisi hirveän tärkeää pysäyttää Grönlannin sulaminen ennen kuin se prosessi pääsee liian pitkälle. Ja niitä hyväksyttäviä keinoja mun mielestä on tietysti erilaisten kasvihuonekaasujen päästöjen vähentäminen. Sitten mun mielestä meidän ei pitäisi vähentää niitä laivojen rikkiä typpioksidipäästöjä. Ennemminkin meidän pitäisi antaa tietyillä kriittisillä merialueilla liikkuville laivoille oikeus polttaa vaikka 8% venezuelalaista öljyä, siis 8% rikkiä sisältävää venezuelalaista öljyä. Ja meidän pitäisi ehkä pyrkiä vähän hajottamaan niitä laivareittejä esimerkiksi leijapurjeiden avulla niin, että se hiukkassateenvarjo laajenisi pikkasen laajemmille alueille. Tämä on hätävararatkaisu, mutta mä en uskaltaisi tällä hetkellä itse niin kuin vetää tätä sateenvarjoa pois. Sitten toinen tämmöinen heijastavuuden muutoskeino, mikä mun mielestä olisi suhteellisen turvallinen, jota me voitaisiin käyttää laajassakin mittakaavassa, olisi se, että pohjoisilla maa-alueilla suosittaisi hyvin voimakkaasti lehtipuita tai lehtikuusia ikivihreiden havupuiden asemasta. Koska lehtimetsän heijastavuus on erityisesti talvella, mutta kyllä myös muina vuoden aikoina niin dramaattisesti suurempi kuin ikivihreän havumetsän, joka ei pudota neulasiaan ja joka on hyvin tummaa. Suurin ero johtuu tietysti siitä, että silloin kun lehtipuut on pudottanut lehtensä, niin aurinko pääsee kevättalvella paistamaan useimmissa kohdissa suoraan lumihankeen ja lumi on erittäin tehokas heijastin. Yksinkertaisin tapa edistää jotakin tällaista tai edistää jonkun tällaisen tapahtumista laajassa mittakaavassa olisi se, että kaupungit ja yksittäiset ihmiset ja niin kuin energiaa tuottavat yhtiöt Pohjois-Euroopassa ja Venäjällä ja Pohjois-Amerikassa rupeisivat käyttämään enemmän lehtipuuta polttoaineena, jolloin metsänomistajille tulisi kannattavammaksi viljellä lehtipuuta energiapuuksi eikä havupuita selluksi. Lehtipuut kasvaa kuitenkin nopeammin, että se kuutiona laskettu tuotto olisi suurempi. Ja sitten me mun mielestä tarvittaisiin myös erilaisia keinoja, joilla voidaan poistaa hiilidioksidia ilmakehästä suhteellisen turvallisella tavalla. Puiden kasvattaminen isommaksi on yksi ilmiselvä keino. Laidunmaiden parempi hoito olisi yksi tapa niin kuin sitoa suuria määriä hiilidioksidia pois ilmakehästä. Laidunmainen metsitys on myös selvä keino. Niin sanottu terra preta-viljely, mitä Amazonasin intiaanikansat käytti aikanaan, niin se on mun mielestä lupaava keino. Se perustuu siihen, että lannoitteiden tarvetta vähennetään lisäämällä maaperään hienojakoista puuhiiltä, jolloin ravinteet takertuu niihin puuhiilen murusiin ja seurauksena näyttäisi olevan erittäin suuri hehtaarikohtainen hiilivarasto myös. Sitten me voitaisiin myös poistaa hiiltä pikkasen toisen tyyppisillä jäteveden käsittelymenetelmillä. Käyttämällä
käyttämällä jätevesiä yksialusten levien lannoitteena ja sitten varastoimalla nämä levät esimerkiksi meriveden sisältämään suolaa niin, että mikään bakteeri tai sieni ei enää pysty niihin. Ja yksi jyväskyläläinen keksijä esitti mun mielestä myös aika hiljattain aika kiinnostavan uuden idean siitä, millä tavalla erilaisissa hiiltä tai biomassaa polttavissa voimaloissa ja tehtäessä voitaisiin niin kuin poistaa hiilidioksidia ilmakehästä. Hän ehdotti, että savukaasujen annettaisiin reagoida veden kanssa niin, että muodostuu hiilihappoa. Ja sitten tämän hiilihapon annettaisiin reagoida tämmöisen hienoksi jauhetun maasälpämineraaliseoksen kanssa, jolloin syntyisi bikarbonaatteja sisältävää vettä. Ja bikarbonaatit ei ole happamia, eli niistä ei ole oikeastaan ympäristössä suutakaan vaivaa, mutta tai haittaa, vaan on itse asiassa hyödyllisiä, mitä enemmän niitä on merivedessä. Ja tämä on minusta aika briljantti idea, koska sen kustannukset per hiilidioksiditonni olisi ratkaisevasti pienemmät kuin näillä aikaisemmin ehdotetuilla menetelmillä. Mutta siinä olisi myös se hyvä puoli, että se tuottaisi sivutuotteenaan alumiinioksidia ja piiyhdisteitä. Ja piiyhdisteistä on iso pula esimerkiksi aurinkokennoteollisuudessa ja niistä voidaan valmistaa myös aerogeeliä, eli parasta tunnettua eristettä, jolla on se hyvä puoli, että piipohjainen aerogeeli läpäisee näkyvän valon aallon pituudet. Eli siitä voitaisiin sitten siis tehdä tämmöisiä eristeitä, jotka päästään näkyvän valon lävitseen, mutta pitää lämpösäteilyn sisällä hyvin tehokkaasti. Jos niin kuin, tämän niin kuin jyväskyläläisen idean niin kuin se suuri potentiaali liittyy siihen, että se saattaisi laskea piiyhdisteiden hintaa niin paljon, että aurinkokennoista ja aerogeelistä tulisi ratkaisevasti ja nykyistä halvempaa. Tämä on tämmöinen lyhyt lista semmoisista ideoista, mitä semmoisista mahdollisuuksista, mitä mä itse pitäisin kaikkein tärkeimpinä ja suositeltavimpina keinoina. Mutta niin ihan lopuksi tiivistelmänä voisin sanoa, että mä pelkään, että tilanne on nyt jo niin pitkällä, että me ei ehkä selvitä tästä, tai mä sanoisin, että me ei selvitä tästä enää ilman semmoisia keinoja, millä me poistetaan ilmakehästä osa siihen jo päässeestä hiilidioksidista. Meidän täytyy lähes varmasti tavalla tai toisella palauttaa ilmakehän hiilipitoisuus 350 miljoonasosan alle, jotta vältyttäisiin hyvin ikäviltä seurauksilta. Se nykyinen pitoisuus on 390 miljoonasosaa karkeasti. Ajatukset siitä, että me voitaisiin turvallisesti jatkaa hiilidioksidipitoisuuden kasvattamista 450 miljoonasosaan ilman, että tapahtuu mitään todella ikävää, niin mä luulen, että ne on hyvin huteralla pohjalla ja pohjautuu aikamoiseen toiveajatteluun. Mä ehkä lopetan tämän oudon linssille puhumisen tässä yhteydessä ja pahoittelen sitä, jos mä oon vähän takellut joissakin osissa. Tämä on pikkasen outoa puhua tämmöiselle linssille, vaikka onkin tieteiskirjailija ja on katsonut monia skifileffoja, niin silti tämä tuntuu vähän kummalliselta. Mutta kiitos.